Ei kun hyvää huomenta, hyvät kanssa ihmiset. Minun pitää mikkiä näköjään laittaa hiukkasen kovemmalle, kun minä sitä tuossa jo puotin. Nyt alkaa olla sillä tasolla. Ja kurkku on sen verran, että ei oikein äänikkä hallukku lukke. Mikki on päin helvettiä. Eipä sille mahan mitään. On niin sekaisin kaikki täällä. Siis täällä on niin paljon tavaraa, että oikeasti työ ette uskokkaan. Täällä on ihan liikaa tavaraa. Me sain, emäntä osti mulle tuolle retrokonnelle tuon pöydän, mutta siihen ei sovi etes näyttö siihen pöydälle, koska se itse kone on siinä tuo littu, siis pizzalaatikkomallin kone, ja näyttö on sitten tuon stereoräkin päällä, kun se on projekti. Ja sitten jos me siirryn tästä sivumppaan, niin ei kun tervetuloa vaan. Siinä on muutama kaiutin kaapit, siinä on muutama tietokone, muutama projekti kesken. Viimeisin projekti on tuo Osborne tuossa lattialla tuossa takana. Joka ei sitten millään suostu pellaamaan. Tai itse asiassa sillä on vähän oma tahto, että jos sen antaa olla kiinni vaikka puoli tuntia, niin se lähtee täysin käyntiin, se toimii ihan normaalisti. Mutta sitten välillä kun käynnistää uudestaan, niin kuvaa ei tule. Ja sen jälkeen sitä kuvaa, että sä tulee myös, että anna sen olla jonkun aikaa biosi, jos nollaa, ei tapahdu mitään, ei auta mitään. Mutta jos virtapiuha, ei tarvitse edes virtapiuhaa ottaa pois, kannattaa kone vaan olla kiinni puoli tuntia, niin se toimii taas ihan täysin. Kuulostaa konkkavialta. Mutta kaikki konkat, mitä kahtelin, niin on kyllä ehjiä. Joskus vanhoihin emoloihin on joutunut tinnaamaan uusia konkkia, kun on ollut pullahtaneita, niin on just sama vika. Mut ei tällä kertaa ollut. Eli vuosimalli olikohan 96 vai 96 vuosimallin Osborne. En itse asiassa tiedä mistä ostettu, mutta kaikki takuusuojat edelleen, ne tarrat ehjät, mutta tietysti minä olen jo purkanut ne pois. Mutta 2008 oli ilmeisesti viimeksi käytetty. 98 oli kuitenkin niin asennettu, vaikka 95 tarra on eessä. Ja yllätys 4 gigan kovolla, mikä tuossa oli, niin ei varmasti ole käyttötunteja kuin ehkä 100 maksimissaan. Onhan se semmoinen raksutin, mutta todella tasaisesti raksuttaa. Ei silleen niin kuin vanhat oikeasti semmoiset kovot, jotka oikeasti nasattaa tuomion päivän kello. Tänään pitäisi minun lähteä itse asiassa ihan kohta puoliin tuonne kotipihaan. Minun pitäisi vaihtaa tuohon autoon, niin takaiskarit ja takajarruihin kaikki kilikkeet. Ja viime yönä on nukkunut, olisinko 3 maita mennyt nukkumaan ja heräsin 7 maissa. Tää on vähän väsyttä. Pakko on lähteä vaihtamaan romut, niin pääsee katsastamaan sitten tuo auto. Me on pitkän himotellut sitä MIDI-kontrolleria, mistä me on puhunut, ja nyt me semmosen sain. Eli Akain MPD 218. Mutta ainut ongelma tässä on se, että minä en osaa käyttää tätä. Eilen pikkusen harjoittelin tuon Ableton live-ohjelman kanssa. Hei, jos joku tietää
jotain ohjelmia tämmöiselle. Mä en edes löytänyt, mä yritin ehtiä Googlella pitkän aikaa ohjelmia tälle muita kuin Appleton. Että, koska Appleton on jotenkin hirveän sekaava. Vaan en löytänyt mitään. Sitten mä en saa niinku näitä namiskoja toimimaan kunnolla niinku niiden pitäisi. Ja näin edespäin. Käytettynä ostin käytetty noin pari kuukautta ja 30 €. Satasen maksaa uutena. Niin ei minusta ollut ollenkaan huono kauppa. Tämähän on niinku ihan minttukunnossa. Ei se nyt näy tässä kamerassa, mutta tässä ei ole mitään sormenjälkiä. Tää on hyvin niinku... Tää toimii hyvin niinku fluentisti. Ainut on, että nää napit, jos tälleen niinku... Näitä pitää aika kovasti painaa. Mie eilen soittelin tälle jonkun verran, mutta hirveän kovasti saat painaa, kun näette sitten kulunut yhteen nää napit. Kyllä nää tälleen ottaa, jos niinku koputtelee näitä, niin ihan ok. Mutta aika kovasti sä oot painanut, jos haluat niinku pitkään soittaa jotain nuotti. Mutta jospa minä sen siitä oppisin jossain vasta, mitenkin sitä käytetään. Silleen järkevästi. Mitäs muuta? Mä en tiedä, selitinkö me jo tuosta Osbornesta, että mikä siinä oli ongelma. Ilmeisesti en itse asiassa selittänytkään. Eli Osborne on tuossa lattialla. Näkyisikö se tuosta? No se on tuossa minun takana tuo laatikko. Tuommoinen hyvin pikkunen, onko se Baby ATX? Kun Baby AT-koppa, mutta sinne käy ihan ATX-standardilla oleva MATX-emo. Poveri siinä on vaan erilainen kuin normaalisti näissä. Niin, siinä on jännä vika. Siinä on äänikortti emolle. Emon oma äänikortti on Yamahan äänikortti, joka on tasan tarkkaan samalla piirillä kuin tuo minun Audition 32 Plus, jossa mulla on tuo Dream Blaster-kortti kiinni. No eipähän siinä. Niin kuin olin selittämässä, että siihen tulee kuvaa silloin, kun sitä huvittaa. Mutta jos siihen isket tuon Audisianin kiinni, eli minä halusin tuon Wave Blaster, eli Dream Blaster-kortin käyttöön, mutta minä en voi käyttää sitä, koska sillä on ilmeisesti joku ongelma sen emon oman äänikortin kanssa, koska ne on samalla piirillä, vaikka ottaisi disabloisi sen emon oman äänikortin, niin silti ehkä 20 kertaa saat kuvaan tulemaan, eli virta pois, virta päälle, virta pois, virta päälle, virta pois, virta päälle. Ja muuten ilman sitä korttia niin ihan suhteellisen hyvin toimii. Niin harmittavan sinällä, että se olisi pikkusen tehokkaampi, se olisi 333 Celeroni ja AGB-väylä. Ja tietysti kaikki muut hilippäät. Ja niin kuin 98 kanssa ihan voin sanoa, että ihan saamarin paljon nopeampi on kuin mitä tuo 233 Pentiumi. En ymmärrä, miten tuommoinen pieni heitto voi vaikuttaa. 100 MHz lisää. Tietysti se tukee enemmän muisti. Siinä on 256 muisti nyt, kun värkkäilin tuon muistien kanssa. Maksimi mitä sain, niin oli 256 kampa ja 128 kampa ja sehän toimi ihan hyvin. Mutta kun sitä välillä hävisi se kuva, niin tuli otettu sitten muistikampa poikkeen ja nannannaa. Pitäisi kokeilla laittaa se toinenkin. Mutta tosiaan, eilen ostin tuolta
retro PC-kirppisryhmän kautta Fasebokista emolevyn, tuohon Osborneen tulevan emolevyn, sitten emolevyn prosessorin ja siihen jäähy ja muuta. Sitten toiselta henkilöltä ostin tuon PS2-adapterin siihen ja näppäimistöadapteri. Siinä on sillä helikotin isolla DIN-liittimellä se näppäimistöliitin, niin siihen myös näppäimistöadapteri. Siinä ei ole mitään portteja siinä emossa muuta kuin tuo se iso DIN-liitin. Kyllä. Ei mitään muuta liittimiä takana siis. Siihen, no siihen on ne adapterit tulossa sitten. Ja siinä ilmeisesti tullaan kaite, mekaaninen näppis, DIN tuolla liittimellä. Eli se on aika paksu se näppisportin se pää. Ja siinä on AGB, 3 PCIT ja 3 isaa väylää. Ja siinä ei ole mitään emolla integroituna. Vian emo, Via Apollo, mikähän se oli. Anteeksi, Sutlen emo ja Via Apollon piirisarja. Ja siinä on 2 simmipaikkaa, 2 SD-RAM paikkaa, maksimi muistimäärä 256. Prosessorituki taisi olla 550 K62 asti, eli Supersocket 7, niin sillä nyt sitten kokeilla, se menee tuohon Osbornen koppaan ja sillä nyt sitten kokeilla, että mitä saa aikaiseksi. Siinä on kaikki erillään, eli lattapiuhoilla tulee kiinni esimerkiksi niin kuin COM ja no hiiri, PS2 hiiriportti, komportti, tuo printeriportti, no äänikortti siinä ei ole, näytöohjeen tullo tietysti tuonne AGB-väylään ja niin edespäin. Eli mulla on siihen Riva TNT 2 16 mekaanen AGB-kortti tai vaihtoehtoisesti 32 mekaanen Atirake Pro 128 Ultra, mikäpähän lie, mutta kuitenkin. Eilen kokeilin illalla tuossa Osbornessa, eli sillä Celeronilla 256 muistilla ja TNT:llä Half-Lifea, tai no ihan jos tarkkoja ollaan, niin Blue Shiftia ja High Definition Packillä, niin yllätyin suuresti, koska me kokeilin tuossa Pentiumissa pelata Half-Lifea, Voodoo 3, Voodoo 3 2-tonninen PCI-väyläinen kortti, eli ei PCI-E, vaan vanha PCI-väyläinen näyttis, koska tuossa ei AGB:tä ole. 128 muisti ja 233 kellotettu 200 pentiumi. Niin Half-Life ei pystynyt pelaamaan. Hyvä, että 320 resolla pysty pelaamaan. Että pysty mitenkään niinku liikkumaan. Ihan normi niinku Blue Shift ilman High Definition Packia. Mie nauraskelin eilen illalla tuossa, että ei maha tuossakaan pyöri juuri mitenkäänpä. Ihan täysin jään tökkimättä. 64 resolla itse asiassa tökki hiukkasen, mutta laitoin 1024 resoon ihan testin vuoksi huvikseni, niin eipä tökkinyt ennen yhtä. Pienemmällä resolla tökki enemmän kuin isommalla resolla. Samasta tallennuksesta otettuna ja samat paikat läpikäytynä. Minusta oli niinku
Aika jännä systeemi, että vaan. En tiedä. Mutta ihan täysin pelattavasti. Joka tuli itse asiassa oikeasti yllätyksenä. Tää 100 MHz lisää, 128 muistia lisää ja AGB-väylänen näyttis samalla muistimäärällä, niin tuommoinen 3D-peli on niinku täysin pelattavissa, kun Voodoolla ei toivookaan, että olisi pystynyt pelaamaan etes niinku pienimmällä resolla. Ja tiedän kyllä sen, että Voodoot on ajureistaan helvetin tarkkoja ja siinä kokeilin useampia, varmasti kymmeniä eri ajureita, vaan ei, ei vaan ei. Se on jännä, miten paljon se vaikuttaa. Tietysti onhan siellä niinku prosessorin välimuisti on enemmän ja mitähän kaikkea siinä nyt on. Periaatteessa tuo Osborne emo sekä prosessori tuo 333, sitä ei edes pystynyt kellottamaan. Yritin kyllä, että olisin siitä sen 400 ottanut irti. Tai vaikka 366, mutta ei vaikuta pinnit yhtään mitään, olipahan missä asennossa tahansa. Niin pitää nyt katsoa. Ilmeisesti se toimii nyt ihan täysin. Et se on vaan se yksi kortti, niin se ei sen kanssa se ei suostu toimimaan. Joka tapauksessa. Ja just se kortti on se, mitä me tarviin oikeasti näihin retropeleille. Et siihen äänikortti on mennyt kuitenkin yhteensä noin 60, melkein 70 euroa. Itse asiassa varmaan on mennyt se 70 euroa. Tää Yamaha Audisiani maksoo uutena paketissaan, avaamattomassa paketissa 32 euroa ja se on Dream Blaster. Minäpä näytän teille nyt sen Dream Blasterin, kun se jäi näyttämättä. Elikkä tässä on Yamaha Audisiani, minkä näytin teille jo aikaisemmin. Niin Dream Blasteri on tuossa kyljessä. Tuossa tuo S2. Niin tästä näette, miten pieni piiri se on. Se on tässä se koko kortti. Mutta musiikki äänellä vanhoissa peleissä on oikeasti ero yöllä ja ero kuin yöllä ja päivällä. Tää tulee tähän Wave Blaster liittimeen ja painetaan pohjaan. Ja se on siinä, se ei tarvi mitään ajureita. Ei mitään, siis kortti itsessään tarvii ja ajurit, mutta Dream Blasteria ei tarvi yhtään mitään. Se on vaan siellä ja se on tuommoinen hyvin pikkunen kortti tuolla. Ja sillä saa siis aivan täysin uusiksi niin kuin nuo MIDI-äänet. Siis minä edelleenkin on siinä nauhoitusvaiheessa, mutta siinä on se ongelma, että minä en saanut nauhoitettua niitä kunnolla, koska tuossa koneessa ei puhti riittänyt. Niin toivotaan, että siinä K62, mikä tulee, niin siinä riittäisi puhti pyörittämään kunnolla noita. Ja toimistoon äänikortti kunnolla, niin pääsis nauhoittelemaan loppuun ne midit, niin saatte kuulla oikeasti, niin kuin, miten se vaikuttaa. Myöskin ihan lennossa suoraan aion äänittää, että pelata jotakin peliä perus Sound Blaster äänillä ja sitten Dream Blaster äänillä, että sitten kuulette, miltä se kuulostaa. Eli Yamaha Audisiani on tosi harvoja pelejä, missä Yamahan OPL-piiri tuki löytyy suoraan. On olemassa jokunen. Yhden on tainnut löytää varmaan 500 pelin joukosta.
Ja mulla on kuitenkin tuonne retrokoneen kovolle asennettuna 3800 DOS-peliä. Niin yhdessä on tainnut nähdä suoraan Yamahan OPL3-piirin tuen, ja siitä on saanut klikattu, tai siis painettu käyttöön siellä Sound Setupissa. Mutta muutenhan se toimii niin kuin Sound Blaster Prona ihan täysin jään, jos ei ole itse sitä Yamahan asetusta. Ja toisekseen Dream Blasterin musiikit tai äänet toimii joko Wave Blaster-asetuksella tai sitten tuolla General MIDI-asetuksella tai jollain Rolandin asetuksellakin ilmeisesti pitäisi toimia. Mutta General Midillä tai Wave Blasterilla toimii aivan täysin. Mä voisin periaatteessa kuvata suoraan videon siitä, että missä mä näytän teille eri pelejä. Mulla ei ole kamppeita, millä kuvata VGA-liittimestä suoraa videoa. Muuten kuvaisin sille, mutta minä voisin kuvata digikameralla tuosta koneen vierestä näyttöä. Ja siinä voin näyttää samalla, että mitenkä minä, niin kyllähän minä nyt saan sen siitä kuulumaan. Ja kyllä sen siinä sen kuulee jo sen eron niin kuin aivan täysin. Mutta turhaanpa minä enää samasta aiheesta jauhan. Minä nyt sitä pystyn näyttämään, koska mulla on tosiaan kaikki roippet tuossa Osbornessa nyt kiinni tuosta pizzalaatikosta, et saan sen toimimaan miten kuten, niin ei on nyt mahista kikkailla sen kanssa. Mutta ei mulla sen kummosen pop. Muista peukuttaa, muista jättää kommentti sinne alas ja muista tilata kanava, jos yhtään siltä tuntuu. Minä alan olla taas pikkuhiljaa niin kuin suhteellisen hyvässä kunnossa. Ainut on tuo unirytmi on päässyt taas lervahtamaan ihan jonnekin. Niin se nyt vähän mättää, mutta ei nyt muuten oikeastaan mitään. Että näillä mennään. Ei kun morjens.